Ollaan tässä nyt Juhan kanssa tämmöisellä vapaaehtoisella tarkastuksella omakotitalokohteessa. Kerroppas mulle Juha, että minkälaisissa tilanteissa tällaisia vapaaehtoisia tarkastuksia yleensä pyydetään? No, tämmöinen tarkastus on hyvä tehdä silloin, jos kiinteistö ollaan esimerkiksi saneeraamassa tai sitä ollaan ostamassa tai myymässä. Ja kun halutaan varmistua siitä sähköturvallisuudesta. Minkälaisia asioita sä katot siinä tarkastuksella? No, me kiinnitetään tietenkin semmoisiin riskipaikkoihin, mistä voi esiintyä sähköiskuvaaraa. Ja sekä sitten katsotaan myös sitä yleistä kuntoa. Eli onko sähkölaitteistot vielä jatkossakin käytettävässä turvallisesti. Ja minkälaisia ongelmia sieltä sitten yleensä löytyy? No, yleisemmin esimerkiksi tämänkaltaisissa pääkeskustiloissa saattaa esiintyä sähköiskuvaaraa, jos siellä on rikkoutuneita komponentteja, huonokuntoisia sähkölaitteita ylipäätänsä. Tässäkin kiinteistössä hyvin tyypillisesti on tehty muutoksia ja osa niistä on merkitty tänne keskukselle, mutta osa merkinnöistä on myöskin puutteellisia. Sitten huomattavasti vakavampi asia on täällä esimerkiksi rikkoutunut sulakekansi, joka aiheuttaa välitöntä hengenvaaraa, ja täältä jännitteiset osat on kosketeltavissa. Täältä keskuksen sisältä näkee myös, että tänne on tehty selvästi lisäyksiä vuosien saatossa ja jouduttu sitten käyttämään tällaisia irrallisia liittimiä. Parempi tapa olisi ollut kiinnittää asianmukaisesti johdot uusiin varattuihin riviliittimiin keskuksen runkoon. Ja sitten ihan kiinteistössä sisällä, niin siellä sitten tutkitaan myös tarkemmin pistorasioiden ja valaistuksien kuntoa ja niiden sitten sitä jäljellä olevaa käyttöikää. Seuraavaksi mitataan vähän, että täällä sellaiset johtavat metalliset esineet on varmasti maadotettuja, josta ihminen voisi saada vikatilanteessa sähköisku. Ja nyt ensimmäisenä mitataan tästä keittiöstä maadotukset. Ja täällä meillä näyttää kaikki olevan ihan kunnossa onneksi. Mitäs me nyt mitataan? No, nyt mitataan oikosulkuvirtaa ja tällä mittauksella halutaan varmistua siitä, että sitten varmasti ne sulakkeet palaa vikatilanteessa niin kuin niiden kuuluisikin ja poistaa sen vien. Tässä tapauksessa arvot näyttäisi mittauksessa varsin hyvältä ja suojalaitteet pitäisi toimia niin kuin kuuluukin. Nyt kun tähän kiinteistöön on tehty paljon myös näitä muutostöitä, niin katsotaan tässäkin tapauksessa, että niiden jäljiltä asennukset on kunnossa ja suojamaadotuspiiri myös toimii. Täältä osin näyttää se olevan kunnossa. Kurkataan vähän vielä pistorasian sisällä. Tässä asennus ei ollut alkuperäinen, niin halusin varmistua siitä, että siellä varmasti oikeat asennustavat ollut käytössä ja järjestelmä on turvallinen. Tässä meillä on kyseessä ulosasennettu autolämmityspistorasia ja mitataan täältäkin, että kaikki on meillä kunnossa. Mittausten puolesta kaikki on ihan kunnossa, mutta usein tällaisissa tapauksissa ollaan kyllä suositeltu sitten vikavirtasuojausten lisäämistä, jos halutaan sitä henkilöturvallisuutta parantaa. Onko se sitten kuinka yleistä, että jotakin tällaista löytyy? Kyllä se aika yleistä on. Että mitä vanhempi kiinteistö, niin sähkölaitteisto ei ole luotu kestämään ikuiseksi. Että niitäkin pitäisi välillä huoltaa ja joskus uusiakin.